No niin, morjesta vaan Allu täällä uuden FIFA-videon parissa. Tänään taas David vie Road to Gloria ja tänään on vuorossa iso pakettien avaus ja jälleen kerran niin kuin yleensäkin pakettien avausvideoissa, niin tässä on aluksi tää jälkiselostusosio. Tässä mä tein nämä marquee matchupsit. Tää oli tää UCL marquee matchups jo, mikä tuli silloin tiistaina. Ja sitten nää nyt oli suhteellisen halvat, mutta näistä ei kyllä mitään hyviä palkintojakaan oikeastaan saanut. Että niin, nää nyt oli vähän niin ja näin tehdä, mutta mä nyt tein nää kuitenkin. Tosiaan avataan tänäpän noi paketit, avataan UCL Upgrade-paketteja 8 kappaletta, sitten avataan yksi UCL 3-player-paketti, sitten avataan marquee matchups-palkinnot ja avataan Food Champions-palkinnot. Ja siinä ne sitten taiskin olla, että Division Rivalsista mä otin tällä viikolla kolikot, koska mä ajattelin, että se olisi vaan fiksumpaa ottaa ne, koska niin. Ei mun paketti tuore vaan on ollut niin hyvää, niin mä ajattelin, että mä otan vaan 50 tonnia coinsia puhtaana käteen. Se vaan tuntuu jotenkin järkevämmältä vaihtoehdolta, mutta nämä marquee matchupsit, niin näistä sai ihan ok paketteja ja oli kuitenkin suhteellisen halpoja tehdä, että mä en muista käytiks mä yhtään coinsia oikeestaan. Aika lailla mulla oli first ownereita kaikki pelaajat, toi Derossikin oli joku vanha sijoitus, 950 coinsia ei ollut paha. Mutta mun muistaakseni mä toinen tein nää kaikki niin kun pelaajilla, jotka oli mun klubissa jo valmiiksi, niin todella helppoja ja halpoja tehdä. Mutta toivottavasti niistä paketistakin tulee sitten jotain hyvää. Mutta vielä toinen tähän live-selostusosion loppuun tulee jälleen kerran nämä mun Food Champions 2-player pick-paketit. Sain jälleen kerran kulta kolmosen tosiaan ja viime viikolla saatiin player pickeistä ihan niin kuin loistavia nostoja. Niin mulla ei ollut tälle viikolle mitään odotuksia näistä mun player pickeistä ja ensimmäisestä tämmöset kolme vaihtoehtoa Cheng Long, Jovic ja Delabella. Ja kyllä tää Jovic vaan näytti niin kuin parhaalta vaihtoehdolta. Joten sen mä myös tästä en otin. Ja sitten vielä toinen player pick -paketti. Ja sieltäkään ei tule ketään kauhean hyvää. Toi Eggestein on ihan ok kortti, mutta joo. Mennään sitten vielä live-osion pariin. No niin, ja nyt sitten live-osion parissa avataan nämä 22 pakettia, mitä täällä on. Elikkä ihan hyvä määrä näitä on tullut kerättyä. On tullut jotain SBC:stä ja mistä kaikkialta. Ja avataan nyt vaan jotenkin, en mä tiedä, onko mulla tässä mitään ihmeempää järjestystä näille. Tämmöiset pienemmät paketit voi vaan skipata ihan suosiolla, koska näistä nyt ei tule yhtään mitään. Pitäis kans aloittaa Food Championsin pelaaminen tossa kohtapuolin. En oo vielä pelannut ekaa peliä, täytyy senkin kimppuun päästä ja saada se sitten toivottavasti pärjätään ihan hyvin. Mulla nyt tosiaan, puhun mun tiimistä tarkemmin huomisella videolla. Jos kaikki menee suunnitelmien mukaan, niin puhun mun tiimistä vähän tarkemmin, mutta voin nyt jo pienen spoilerin antaa, että mä olen aika lailla myynyt kaikki kalliit pelaajat. Ottanut konsit vaan talteen, koska Black Friday on tulossa tuossa marraskuussa. Lopez 84, ihan hyvä. Mutta niin kuin toi Black Friday tulossa tuossa marraskuussa, niin marketti tulee sen takia menemään alaspäin, niin mä ajattelin, että mä otan koissit vaan tuosta talteen ja niin. Mutta sitten otetaan, mitäs me seuraavaksi otetaan? Me nyt mennään suhteellisen nopeasti tästä läpi, koska ei nää paketit ole mitään parhempia kuin Jumbo Premium Gold Pack, kun on yleensä niin huonoja, niin se on tälläkin kertaa. No tulee taulut, ihan nabikeita, ei nyt mikään huono, mutta ei keitäkään nyt mikään huippukortti ole. Mutta hyvä kuitenkin saada pelaajia takas klubiin, koska
SPC:tä on tullut taas tehtyä niin paljon ja ei ole tullut paketteja avattua, niin on klubi taas kyllä niin tyhjänä, että ei mitään rajaa. Mutta sitten tästä vielä Goldplayer-paketti ei tule mitään sieltäkään. Mä toivon niin syvästi, että mä saisin 86 plussan tänään, koska mä en ole pitkään aikaan sellaista saanut. Ellei siitä Aleksandroa lasketa, mutta mä en ainakaan laske sitä, koska niin, se oli Untradeable Player paketti. Sitten otan tuosta Tourerical Player paketti, tääkin on Tradeable, koska tää tuli Markkiin Matchupsista. Ei oo 86 plussaa, olisiko Informia? Ei oo Informi. Se on... ei nyt tuu mieleen, mikä tän nimi on. Chapaatta, niin tietenkin. Joo, sitten aika isoja paketteja jäljellä. Otetaan tuo Premium Electrumi. Electron Player paketit on kyllä yleensä ihan täyttä roskaa, ja niin on tämäkin. Ei oo 86 plussa. Eikä oo taulu, se on... Tuo on varmaan Topal. Olisiko Topal? 80 Rated. Jokuslu. En mä tiedä miten tuo lausutaan. Tuostakin vaan taas kaikki klubiin. Ihan turha niitä on pistää myyntiin. Mä tarvitsen nyt pelaajaa takas mun klubiin. Tuosta noin Small Red Electron Player paketti. Mä nyt painelen näitä läpi suhteellisen nopeasti, koska näistä ei tule yhtään mitään. Ei oo taulua. Se on Sabitzer. Vai onko? Eikös toi ole Sabitzer? Mulla on se punainen informi. Ei, Gregorich. Menee nyt kyllä pelaajat ihan sekasi. Siitäkään ei tullut mitään. Sitten on vielä tämmösiä. Ja avataan nyt vaikka tää UCL Triplayer paketti. Täältä tämmönen on yksi aiemmin avattu tässä Fifassa. Silloin tuli Moussa Dembele. Ei oo 86 plussa. Oisko joku, joka edes myy jotain? On taulut. No kaikki raret on tauluja. Espanjaa. Tää on Raul Albiol. Okei, no se nyt tuskin myy yhtään mitään. Se on ihan hyvä reitingi ja niin edespäin, mutta... No, kyllä mä pistän sen myyntiin. Kyllä mä sanoisin, että toi on verttiä myydä jopa, koska jos siitä saa noin paljon poissa ja... Näitä uusia Tupler-päkkejä on tosiaan 8 kappaletta mulla, mutta... Avataan tää Premium Gold Player-päkki tästä nyt ainakin. On taulut! 86 plussa vihdoin, vai onko se Screami? Ei kun se on 86 plussa! Ja se on informi, olkaat informi. Trans, tää on Lala, kyllä, okei, no. Ei nyt ihan se mitä mä etin, mut... Jaha, Lala tuli sieltä zombina ulos. Okei, mut siis... Vihdoin saatiin walkoutta, ja tää on 30 tonnia, no niin. Kyllä mä pitkään niin joudun odottamaan tuommoista vähän parempaa korttia. Sieltä napsahti vihdoin ja viimein. Kyllä pitkään kesti, että tommonen tuli. No niin, ja nyt päästään vihdoin jatkamaan pakettien avausta. Eli mä joudun sen keskeyttämään tossa nytten. Saatiin just se informi ja mä kuvasin sitä pakettien avauksen osaa perjantaina. Nyt on lauantai aamu, kun mä jatkan tätä pakettien avausta, koska mulla vaan ei ole ollut tietyistä syistä mahdollisuutta jatkaa tämän paketteen avauksen kuvaamista kuin vasta nytten, niin nyt jatketaan tuona niin näiden kanssa, mutta ennen kuin jatketaan, niin hypätään nopeasti tänne SPC-osioon, koska IE droppas uuden Icon SPC-setin, ja täältä saa, tää tuli siis perjantai-iltana, täältä saa jonkun näistä ikoneista palkinnoksi, ja näissä on samat vaatimukset. Tismalleen samat vaatimukset kuin tuossa ekassakin, niin tää jopa tuntuu vörtiltä tehdä. Ja mä mietin, että mä saatan tehdä tän. Mä en vielä tiedä, mutta mä saatan tehdä tän, koska tuolla niin kyllä mulle kelpaisi niin Prime Rio Ferdinand. Sen mä ottaisin, jos mä tän tuun tekemään, niin mä otan Rio Ferdinandin ehdottomasti. Mutta niin, nyt mä en vielä tiedä tuunko tekemään, mutta pohdin kyllä vakavasti, että sen tekisin. Ja tänne mä nyt en ainakin tein, koska täällä tulee taas uusi 50 koon paketti, eli tämmösen tiimin mä submittaan. Siellä on yksi untradeable informi. Sitten on kaksi informia, jotka mä oon ostanut. Mä ostin ne sijoituksena, mutta mä nyt käytän ne tässä näin. Ja siis tää XPC maksaa mulle 20 tonnia. Ja saadaan 50 koon paketti siitä. Ja
No, nyt on kolmas SPC tehty, mutta vielä otetaan yksi paketti lisää. Nimittäin otetaan meidän FootSwap-paketti, eli mä en tule paljon enempää noita FootSwappeja saamaan. Tässä on nyt kaikki FootSwapit, mitä mulla on tällä hetkellä klubissa, ja mä en tule saamaan luultavasti enää tarpeeksi, että mä saisin mitään parempaa palkintoa, niin otetaan tästä Premium Gold Players-paketti. Näin. Ja nyt sitten päästään jatkumaan niiden pakettien parissa. Sitten vaan paketteja avaamaan. Otetaan tosta heti ekana Premium Gold Players-paketti FootSwap-diilistä. Ei olekaan se 6 plussa tällä kertaa. Eikä ole taulukaan, vaan se on Kampoli kyllä. Kampoli, jonka mä taisin kylläkin käyttää Markkiin matchupsissa, joten hyvä saada se takaisin klubiin. Ja mitään muuta ihmeellistä ei näyttäisi olevan. Nääkään 3 tuskin myy, niin heitetään ne vaan tänne Filehaber. Se myy, koska se on MLS-pelaaja. Porukka, no, jaa, no ei se kyllä myykään, okei. Mä olin väärässä, mutta tuossa tuli perjantaina tosiaan, niin EA toi päivityksiä niille FootSwap, vaan noille Scream-korteille, niin nytten porukka on alkanut tekemään sitä Schweinsteigerin SBC:tä, koska se Schweinsteigerin kortti on ihan loistava nytte. Prime Gold Players-paketti avattiin tästä, ja siis mä en ikinä saa Primeista mitään hyvää. 79 rated pelaaja parhaana, että nää vaan ei oo mulle ikinä hyviä nää paketit. Ei niinku, ei mitään järkeä. Siis ihan umpisurkea paketti. Gilbert on ainoa, joka saattaa myydä tosta vähän. Kaikki muut on quickselliä. Sitten otetaan nämä megapaketit seuraavaksi auki, ja sitten otan noin uusia two-player-paketit. Mulla on nyt kauheasti jostain syystä on limaa kurkussa, ja ääni on vähän matalalla tänään, en tiedä miksi. Miksi nyt sitten on tällaista? Täältä ei kuitenkaan tuu mitään sen ihmeempää. Mitään näitä vaan tästä taas klubiin kastelskaan tuskin myy mitään, en ainakaan usko, joo ei myy yhtään mitään. Kaikki muut sitten taas vaan klubiin, noi quicksellillä. Sitten toinen megapaketti vielä tosta, ja jos mun coinsitellaan mietitte, niin mä myin sen Inform Lalan ja sitten jotain niitä muita kortteja, mitä mä saan noista ekoista paketeista, ja mä olen kans nytten kierrättänyt noita UCL-kortteja, mä olen myynyt niitä ja mä oon ostanut niitä lisää. Että olen tehnyt niillä taas lisää coinsseja ja niin. Hyvä tehdä coinsseja, ei siinä. Sarri, se myy jotain ja Serikin myy varmaan ihan pikkasen ainakin. Se on ihan ok kortti kuitenkin. Sitten on 250 pakettia. Mä en näistä odota yhtään mitään, koska ne on huonoja, mutta avataan nämä uusia two-player-paketit ensimmäisenä. Jos näistä saataisiin 186 plussa, niin se olisi hieno homma. Ei tuu ainakaan ekasta. Edes jotain käyttökelpoisia pelaajia, no tää on noin rare tosta noin eka. Elikkä rare pelaaja, jos sitten mikään hyvä, se on Hernandez. Tuolta Moskovasta. Sitten toinen uusi L2-player-paketti tosta noin auki. Come on, 6 plussaa, come on. Ei oo tääkään. Sitten jotain käyttökelpoisia, jos ei tuu 8 plussaa. No nyt on taulut. Espanjaa, CDM, kuka tää on? Tää on Javi Martinez. Onks se 85 overall? Joo. Ei mikään huono, mutta ei mikään kauhean hyväkään. Ihan hyvä SPC-kama, koska noinkin on noin 85-oset, niin hyviä, jos mä meinaan tehdä sen aikon SPC:n. Ja kyllä mä vakavasti sitä harkitsen, koska Rio Ferdinand kuitenkin saatavilla. Taas tulee taulut, ja tää on Dani Alves. Olis ollut Dani Alves. Mariaan sieltä tulee. Ei Dani Alveska siis mikään hyvä, se on suoraan sanon aika surkea tässä pelissä, mutta tosta on taas uusi two-player-paketti auki. Ei oo vieläkään 86 plussa. Olisiko jos jotain käyttökelpoista? No on taulut. Elikkä onks tää Aurier? Serge Aurier, okei. Ei mikään huono, mutta en mä tiedä onks toi kortti mikään kauhean hyväkä. En tiedä nappaako mulla. Nyt on puolet uusia Tupler-paketeista avattu. Niin avataan nyt toinen näistä 50 kompakeista tähän väliin. Otetaan se puhelinpakettina. Mä en tästä odota mitään, koska
Kuten sanoin, nämä on ollut mulle ihan umpisurkea tässä Fifassa, niin en odota yhtään mitään. Eikä ole 86 plussa. Nämä on kyllä niin rikki, että nämä 50 kuon paket. Ei oo edes taulu. Joo. Okei. Okay. Jos vaan olisi mahdollisuus niin kun muuntaa 250 kuon pakettia 900 kuon paketiksi tai jotain, niin mä kyllä tekisin sen ihan ilomielin, koska nämä on niin hirveitä, nämä 50 kuon paketit. Ei näistä saa yhtään mitään. Viides uusi LTY-player-paketti tuosta auki. Saadaanko mitään? Vai onko meidän tuuri nyt sitten taas niin kuin ihan nollissa? Taitaa olla. Se oli se Inform Lalai ainoa hyvä nosto. Nyt tulee... Tää on Denis Suarez, joo. Ei mitään kovin hyvä, mutta Barcelonan pelaaja kuitenkin, niin... Vähän jotain juhlimisen aihetta sentään. Sitten vielä kolme uusia LTY-player-pakettia. Tuosta lähtee ensimmäinen. Olisiko nyt jotain? Ei oo 86 plussa vieläkään. Missä nekin nyt oikein piileskelee? Ei vaan niinku tuu yhtään mitään paketeista. Topparitanka ei oo Gabriel Paulista, vaan tää on Maicon. Maicon tulee sieltä. Ei oo tollekaan yhtään mitään käyttöä. Choet toisena pelaajana. Kaksi uusia LTY-player-paketta. Otetaan tää toinen nenäpaketti nytten. Tosta noin nenäpaketti auki. Oisko jotain? Ei oo 86 plussa. Ei mulla vaan oo tuureja paketeissa. Pakettien availu ei oo mun juttu nyt tässä videossa. Tää on Thomas Partti, mutta siis tää on hyvä kortti. Mä saatan pistää sen vaihtopenkille, en tiedä, mutta... Ei mene tiimiin, ei mene avaukseen. Alexander Arnold, ei tääkään oikein mene mun tiimiin. Tää ihan ok kortti, mutta... No, niin. Viimeinen uusi LTY-player-paketti, ihan vaan normaalisti auki. Ei näistä nyt tunnu tulevan enää yhtään mitään. Ei oo 86 plussa. Rip. Ei oo varmaan kukaan hyvä sitten. Joo, ML. No ei oo MLS, mutta on Amerikka, niin se on poliisit sitten. Joo. Viimeinen 50 kuon paketti auki. Otetaan se tosta kahvimukin pakettina, mutta en mä tästä mitään odota. Tosta noin auki. Ei oo varmaan 86 plussa. Ei ole, ei tietenkään ole. Miksi mä nyt 50 kuon paketista saisinkaan mitään ei, joo, okei, okay, mä luovutan. Mä en enää ikinä avaa 50 kuon paketteja. En vaikka mä saisin niitä mistä tahansa palkinnoista, en avaa 50 kuon paketteja enää. Nää on niin täyttä roskaa, ei näistä saa yhtään mitään. Joo. Ei enää 50 kuon paketteja mulle. Mutta... Mulla ei tällä kertaa sen enempää. Kiitos, kun katsoitte. Seuratkaa mua Twitterissä, link löytyy videon kuvauksesta. Me nähdään ensi kerralla jonkin toisen aiheen parissa. Se on mun puolesta ensi kertaan. Morjes!